Komissio on antanut jo aikaisemmin kaksi lausuntoa koskien arktista aluetta, ja tämä on tavallaan jatkumoa sitten niille lausunnoille. Ja kysymys on siitä, että arktisella alueella pitää pystyä edistämään kestävää kehitystä, ottamaan huomioon ympäristönäkökohdat, turvallisuusnäkökohdat ja näin. Turvallisuus, vakaus, kestävä kehitys ja vauraus, ne on ne avainsanat siinä. Meillähän on arktisella alueella ja erityisesti Suomessa, josta tulen, niin hyviä esimerkkejä siitä, miten alue- ja paikallistason ratkaisuilla voidaan edesauttaa koko arktisen alueen kehitystä. Että näen hyvin tärkeänä sen, että olemassa olevia hyviä käytäntöjä voidaan levittää ja oppia niistä laajemmalle. No, itse asiassa tämä arktinen alue on ollut kiinnostava minulle jo pitkään. Siihen on kaksi syytä. Toinen on se, että olen saanut tehdä alueiden komiteassa useita lausuntoja koskien Itämeri-strategiaa. Ja tämähän tavallaan sateenvarjomaisesti liittyy tähän Itämeri-strategiaan. Ja tietysti myöskin se, että kysymys on tavallaan omasta alueestani, eli Pohjois-Suomihan on tässä hyvin tärkeässä avainasemassa.